Oppitunti 1. Kuntotavoitteet. Olemme omistautuneet saavuttamaan kuntotavoitteemme yhdessä. Samaa mieltä, saimme tämän. Täysin. Kun sinulla on harjoituskumppani, on paljon helpompi pysyä motivoituneena ja sitoutuneena. Kyllä, ja voimme työntää toisiamme saavuttamaan uusia kuntotasoja. Täsmälleen. Tiettyjen tavoitteiden asettaminen yhdessä voi auttaa meitä pysymään keskittyneinä edistymiseemme. Mielestäni meidän pitäisi seurata harjoituksiamme ja juhlia virstanpylväitä, kun saavutamme ne. Se on hieno idea. Se pitää mielemme korkealla ja muistuttaa meitä siitä, kuinka pitkälle olemme tulleet. Lisäksi hauskoja aktiviteetteja sisällyttäminen rutiinimme voi tehdä siitä nautinnollista. Olen samaa mieltä. Kokeillaan erilaisia luokkia tai ulkoilua pitääksemme asiat tuoreena. Olen innoissani tästä matkasta. Voimme varmasti tukea toisiamme matkan varrella. Oppitunti 2. Aitous yhteyksissä. Jokaisen tulisi vain olla oma itsensä ja löytää yhteisiä kiinnostuksen kohteita. Aitous on avainasemassa yhteyksien luomisessa. Täysin. Kun ihmiset ovat aitoja, se luo mukavamman ja avoimemman ilmapiirin. Kyllä, ja se mahdollistaa syvempiä keskusteluja ja vahvemmat suhteet. Olen täysin samaa mieltä. Todellisten kiinnostuksen kohteiden jakaminen voi johtaa merkityksellisiin yhteyksiin. Täsmälleen. On niin virkistävää tavata ihmisiä, jotka ovat avoimia ja rehellisiä. Kyllä, ja se rohkaisee myös muita olemaan oma itsensä, mikä edistää positiivista ympäristöä. Mielestäni meidän tulee aina pyrkiä olemaan aitoja vuorovaikutuksessamme muiden kanssa. Ehdottomasti. Aitous ei ainoastaan lisää luottamusta, vaan myös rikastuttaa sosiaalisia kokemuksiamme. Olen iloinen, että olemme samoilla linjoilla tässä asiassa. Se on välttämätöntä vahvojen suhteiden rakentamiselle. Oppitunti 3. Konferenssin jännitys. Hyvää huomenta. Oletko täällä konferenssissa yhteisökeskuksessa tänä viikonloppuna? Kyllä, olen. Olen todella innoissani puhujista ja aiheista, joita he käsittelevät. Minä myös. Mielestäni tämä on loistava tilaisuus oppia ja verkostoitua muiden alallamme. Täysin. Erilaisten istuntojen pitäisi tarjota arvokkaita oivalluksia ja inspiraatiota. Kyllä, ja odotan innolla työpajoja, joissa voimme olla aktiivisesti mukana. Olen samaa mieltä. Se on loistava tapa parantaa taitojamme ja tavata samanhenkisiä ihmisiä. Varmista, että osallistumme meitä eniten kiinnostaviin istuntoihin ja teemme muistiinpanoja. Ehdottomasti. Olen innoissani voidessani jakaa oppimamme toistemme kanssa myöhemmin. En malta odottaa konferenssin alkamista, se tulee rikastuttamaan. Oppitunti 4. Leipomoherkut. Haluatko jotain leipomosta? Heillä on tuoretta leipää ja leivonnaisia, jotka tuoksuvat uskomattomalta. Kyllä, otan mielelläni tuoretta leipää. Mikään ei voita lämpimän, rapean leivän makua. Olen täysin samaa mieltä. Se sopii erinomaisesti voileipiksi tai vain voin kanssa nauttimiseen. Täysin. Saatan myös ostaa leivonnaisen tai 2 makeaksi herkuksi myöhemmin. Se kuulostaa ihanalta. Otan ehdottomasti myös muutaman leivonnaisen, niitä on vaikea vastustaa. Kyllä, ja on mukavaa hemmotella itseämme silloin tällöin. Täsmälleen.
Katsotaanpa heidän erikoistuotteitaan, niillä on usein sesongin makuja. Hieno idea. En malta odottaa, mitä herkullisia vaihtoehtoja heillä on tänään. Tästä leipomomatkasta tulee niin palkitseva. Oppitunti 5. Kurpitsan veistäminen. Me veisimme kasvot veitsellä, ja Jackal-yhtymä näyttää hauskalta. Se kuulostaa hauskalta ajalta. Rakastan sitä, kuinka luova voit olla kurpitsan kaiverruksella. Kyllä, se on loistava tapa ilmaista persoonallisuutemme ja nauraa. Täysin. Jokainen Jackal-yhty kertoo tarinan, varsinkin omituisin kasvoin. Olen samaa mieltä. On aina hauskaa nähdä, kuinka erilaiset ihmiset lähestyvät suunnitteluaan. Kyllä, ja parasta on valaista ne yöllä, se herättää ne henkiin. Täsmälleen. En malta odottaa, miltä meidän omamme näyttää, kun kynttilä välkkyy sisällä. Luulen, että se tulee olemaan Halloween-koristeiden kohokohta. Ehdottomasti. Tehdään kurpitsanveistosta perinne joka vuosi. Oppitunti 6. Yhteisövaikutus. Kun tarinat hyökkäyksistä vaativat veronsa, lapset ja vanhukset ovat yksi niistä, jotka kärsivät eniten. Kyllä, on sydäntä särkevää nähdä haavoittuvien väestöryhmien kärsivän tällaisten kriisien aikana. Täysin. He kantavat usein suurimmat seuraukset, mikä on syvästi huolestuttavaa. Olen samaa mieltä. Se korostaa yhteisön tuen ja toiminnan tarvetta vaikeina aikoina. Kyllä, ja tietoisuuden lisääminen heidän kamppailuistaan voi saada lisää apua ja resursseja. Täsmälleen. On tärkeää, että yhteisöt kokoontuvat yhteen ja tukevat apua tarvitsevia. Loading. Ehdottomasti. Jokainen pienikin osa auttaa ja rohkaisee solidaarisuuden henkeä. Olen iloinen, että keskustelemme tästä. On tärkeää pysyä ajan tasalla ja olla aktiivinen. Oppitunti 7. Epätavalliset löydöt. Mutta hän käski minun avata sen vielä leveämmäksi. Pian hän alkoi tuijottaa ympäriinsä nähdäkseen, olinko missannut jotain. Se kuulostaa kiehtovalta. Mitä yritit paljastaa? Olin tutkimassa vanhaa arkkua, jonka löysin ullakolta, ja se oli täynnä mielenkiintoisia esineitä. Vau! Vanhoissa arkuissa voi olla tällaisia ainutlaatuisia aarteita, sen on täytynyt olla jännittävää kaivaa läpi. Kyllä, löysin vanhoja kirjeitä ja valokuvia, jotka kertoivat tarinoita menneisyydestä, josta en tiennyt. Se on hämmästyttävää. Se on kuin paljastaisi palan historiaa omassa kodissasi. Täsmälleen. Se sai minut arvostamaan tarinoita ja muistoja, jotka liittyvät näihin esineisiin. Rakastan sitä. On uskomatonta, kuinka esineet voivat yhdistää meidät menneisyyteemme. Olen samaa mieltä. Mielestäni meidän pitäisi tutkia enemmän piilotettuja kulmia kodeissamme nähdäksemme, mitä voimme löytää. Oppitunti 8. Taitojen parantaminen. Haluan kehittää viestintä- ja johtamistaitojani, koska uskon, että ne ovat välttämättömiä henkilökohtaiselle ja ammatilliselle kasvulle. Kuulostaa upealta maalilta. Tehokas viestintä voi todella parantaa ihmissuhteitasi ja tiimityötäsi. Täysin. Uskon, että vahvat johtamistaidot voivat auttaa inspiroimaan muita ja luomaan positiivisen ilmapiirin. Kyllä,
ja hyvä kommunikaattori antaa sinun ilmaista ajatuksesi selkeästi ja luottavaisesti. Täsmälleen. Oletko miettinyt erityisiä tapoja kehittää näitä taitoja? Olen etsinyt työpajoja ja verkkokursseja, jotka keskittyvät sekä viestintään että johtamiskoulutukseen. Se on hieno idea. Ryhmäkeskusteluihin tai julkisiin puhetapahtumiin osallistuminen voi myös olla erittäin hyödyllistä. Olen samaa mieltä. Harjoittelu tosielämän tilanteissa voi kasvattaa itseluottamusta ja parantaa kykyjäsi. Etsitään yhdessä resursseja. Mielestäni olisi motivoivaa työskennellä tämän parissa joukkueena. Oppitunti 9. Jack-O-lyhdyt. Halloween-iltana voi nähdä monia näitä Jack-O-lyhtyjä, joista osa on uskomattoman luovia ja ainutlaatuisia. Kyllä, on kiehtovaa, kuinka ihmiset veistävät niistä kaikenlaisia hauskoja ja pelottavia kasvoja. Täsmälleen. Jokainen niistä kertoo tarinan, ja on mahtavaa nähdä yhteisön taiteelliset kyvyt. Olen samaa mieltä. Sisällä olevien kynttilöiden hehku herättää ne todella eloon pimeässä. Kyllä, ja se luo niin juhlavan tunnelman koko naapurustossa. Rakastan kaiverrusperinteeseen osallistumista, se on aina hauskaa toimintaa ystävien ja perheen kanssa. Minä myös. Suunnitellaan tänä vuonna kurpitsanveistoilta, jotta voimme luoda mieleenpainuvia malleja. Se kuulostaa täydelliseltä. En malta odottaa nähdäkseni, kuinka luovia voimme olla Jack-O-lyhtyillämme. Odotan sitä innolla. Se on loistava tapa viettää Halloweenia yhdessä. Oppitunti 10. Projektisuunnittelu. Samaa mieltä. Meidän tulee myös varata aikaa keskustelaksemme projektimme seuraavista vaiheista ja määräajoista. Kyllä, on tärkeää, että meillä on selkeä suunnitelma eteenpäin, jotta pysymme raiteilla. Täsmälleen. Määräaikojen asettaminen auttaa meitä hallitsemaan aikaamme tehokkaasti ja varmistamaan edistymisen. Olen samaa mieltä. Se tarjoaa myös vastuuntuntoa jokaiselle tiimin jäsenelle. Kyllä, ja projektin jakaminen pienempiin tehtäviin voi tehdä siitä hallittavamman. Se on hieno idea. Sen avulla voimme juhlia pieniä voittoja matkan varrella. Täysin. Pääpiirteillään tehtävät ja jaetaan vastuut, jotta prosessi sujuisi. Hieno suunnitelma. Uskon, että pystymme työskentelemään tehokkaasti, kun kiinteä rakenne on paikallaan. Olen varma, että selvillä tavoitteilla saavutamme tavoitteemme onnistuneesti. Oppitunti 11. Vierailu linnassa. Tuo kuulostaa mielenkiintoiselta. Siinä tapauksessa sinun tulisi vierailla kaupungin kuuluisassa linnassa, se on todella historian maamerkki. Haluaisin. Mitä voit kertoa minulle siitä? Olen kuullut, että sillä on kiehtova taustatarina. Täysin. Linna on peräisin useiden vuosisatojen takaa, ja se tunnetaan upeasta arkkitehtuuristaan ja kauniista puutarhoistaan. Se kuulostaa hämmästyttävältä. Voin kuvitella, kuinka henkeä salpaavat näkymät ylhäältä ovat. Kyllä, panoraamanäkymät ympäröivälle alueelle ovat upeita, etenkin auringonlaskun aikaan. En malta odottaa, että pääsen näkemään sen. Onko opastettuja kierroksia tarjolla? Kyllä, he tarjoavat opastettuja kierroksia, jotka tarjoavat tietoa linnan historiasta ja legendoista. Se kuulostaa täydelliseltä. Rakastan oppia tarinoista historiallisten paikkojen takana.
Tehdään suunnitelma vierailusta pian. Uskon, että nautit sen tutkimisesta. Oppitunti 12. Julkisen liikenteen parantaminen. Mielestäni julkisen liikenteen parantaminen kaupunkeihin ja sisällä on olennaista liikkuvuuden lisäämiseksi. Olen täysin samaa mieltä. Tehokas joukkoliikenne voi vähentää merkittävästi liikenneruuhkia. Kyllä, ja se rohkaisee enemmän ihmisiä käyttämään joukkoliikennettä pelkän autojen sijaan. Täsmälleen. Kun joukkoliikennejärjestelmät ovat luotettavia ja helppopääsyisiä, useammat ihmiset todennäköisesti hyödyntävät niitä. Ja se voi auttaa vähentämään hiilidioksidipäästöjä ja edistämään terveellisempää ympäristöä. Kyllä, kestävyys on avaintekijä kaupunkisuunnittelussa nykyään. Oletko nähnyt hyviä esimerkkejä tästä? Minulla on. Jotkut kaupungit yhdistävät pyöräteitä joukkoliikenteeseen, mikä helpottaa ihmisten vaihtamista liikennemuotojen välillä. Se on hieno idea. Se edistää aktiivisempaa elämäntapaa ja vähentää riippuvuutta ajoneuvoista. Täysin. Jatkakaamme julkisen liikenteen parantamista yhteisössämme. Oppitunti 13. Quebecin ranskalainen kulttuuri. Quebec jatkoi ranskan puhumista ja ranskalaisen kulttuurinsa ylläpitämistä, joka on niin ainutlaatuinen Pohjois-Amerikassa. Kyllä, on kiehtovaa, kuinka he ovat säilyttäneet kielensä ja perinteensä huolimatta siitä, että heitä ympäröivät englanninkieliset alueet. Täsmälleen. Se luo niin rikkaan kulttuurisen kuvakudoksen, joka erottaa Quebecin muista provinsseista. Rakastan sitä. Ranskalaista kulttuuria juhlivien festivaalien on oltava uskomattomia, jotta ne voivat kokea omakohtaisesti. He todella ovat. Tapahtumat, kuten Carnaval de Quebec, esittelevät quebecoisin kulttuurin eloisuutta. Haluaisin osallistua yhteen. Se on loistava tapa uppoutua paikallisiin tapoihin. Ehdottomasti. Lisäksi ruoka, musiikki ja taide heijastavat alueen ainutlaatuista yhdistelmää. Kyllä, ja on tärkeää juhlia ja kunnioittaa tätä perintöä. Olen samaa mieltä. Suunnitellaan matka Quebeciin tutkiaksemme ja nauttiaksemme sen rikkaasta kulttuurista yhdessä. Oppitunti 14. Kadonnut lompakkokokemus. Se on onnea. Kadotin kerran lompakkoni bussissa, mutta onneksi joku palautti sen minulle. Vau, se on helpotus. On hämmästyttävää, kuinka rehellisiä ihmiset voivat joskus olla. Tiedän. Olin niin huolissani, kun tajusin, että se oli poissa, mutta sen saaminen takaisin oli valtava helpotus. Täysin. Se palauttaa uskosi ihmiskuntaan, kun ihmiset tekevät oikein. Täsmälleen. Luulen, että tuo kokemus opetti minua olemaan varovaisempi tavaroideni kanssa. Kyllä, ja se saa sinut myös arvostamaan tuntemattomien ystävällisyyttä. Ehdottomasti. Yritän aina maksaa sen eteenpäin, nyt aina kun mahdollista. Se on hieno ajattelutapa. Muistetaan aina levittää ystävällisyyttä, aivan kuten se henkilö teki sinulle. Olen samaa mieltä. Pienillä teoilla voi olla suuri merkitys. Oppitunti 15. Kierros putouksilla. Loading. Se kuulostaa fantastiselta. Olen kuullut niiden olevan henkeä salpaavia, varsinkin läheltä. Kyllä, veden syöksymisen ääni on lumoava, ja näkymä on aivan uskomaton.
En malta odottaa, että pääsen näkemään sen. Onko hyviä paikkoja kuvien ottamiseen? Täysin. On olemassa useita näkökulmia, jotka tarjoavat upeita taustoja valokuville. Se on täydellinen. Rakastan kauniiden hetkien vangitsemista matkoillani. Kyllä, ja mielestäni meidän pitäisi suunnitella menemään aikaisin aamulla välttääksemme väkijoukkoja. Hieno idea. Se tekee myös rauhallisemman kokemuksen. Sovitaan päivämäärä seikkailullemme. Tiedän, että tulet rakastamaan sitä. Oppitunti 16. Välipalaa odotellessa. Ehkä saamme jotain syötävää odottaessamme. Miltä se kuulostaa? Se kuulostaa hyvältä idealta. On aina mukavaa napata välipala ja rentoutua. Täsmälleen. Lähistöllä saattaa olla hienoja paikallisia paikkoja, joihin voimme tutustua. Kyllä, ja paikallisen ruoan kokeileminen on aina seikkailu sinänsä. Olen samaa mieltä. Se lisää retkemme kokonaiskokemusta. Katsotaanpa joitain suosituksia ennen kuin lähdemme liikkeelle. Hieno suunnitelma. Olen innoissani voidessani löytää jotain uutta ja herkullista. Minä myös. Siitä tulee hauska tapa viettää aikaa odottaessamme. En malta odottaa, että näemme mitä löydämme. Oppitunti 17. Etätyön arvo. Etätyön arvo ja tehokkuus ovat todellakin tulleet ilmi näinä aikoina. Olen samaa mieltä. On ollut mielenkiintoista nähdä, kuinka yritykset ovat sopeutuneet tähän uuteen toimintatapaan. Kyllä, monet ihmiset ovat havainneet, että he voivat olla yhtä tuottavia, elleivät jopa enemmän, kotona. Täsmälleen. Se mahdollistaa suuremman joustavuuden ja voi johtaa parempaan työn ja yksityiselämän tasapainoon. Ehdottomasti. Mielestäni tämä muutos on muuttanut suhtautumistamme perinteisiin toimistoympäristöihin. Kyllä, ja on hienoa nähdä, että monet työnantajat omaksuvat etätyövaihtoehtoja. Olen samaa mieltä. Se avaa mahdollisuuksia ihmisille, jotka eivät ehkä pysty liikkumaan päivittäin. Täysin. Siitä hyötyvät sekä työntekijät että työnantajat, jos sitä hoidetaan hyvin. Mielestäni meidän pitäisi jatkaa etätyön etujen ja haasteiden kartoittamista. Oppitunti 18. Historiallinen tietoisuus. Toiseksi sanomme suosikkiystävilleni, tsartisteille ja suffrageteille, kaikki teidän kamppailunne saadaksenne kertomuksen hallintaan. Tämä on mielenkiintoinen näkökulma. Heidän liikkeensä olivat niin keskeisiä yhteiskunnan muovaamisessa. Täsmälleen. On tärkeää tunnustaa heidän edistyksensä eteen tekemä kova työ ja uhraukset. Kyllä, ja heidän kamppailunsa ymmärtäminen auttaa meitä arvostamaan niitä oikeuksia, jotka meillä nykyään on. Olen samaa mieltä. Meidän pitäisi kunnioittaa heidän perintöään jatkamalla tasa-arvon puolustamista. Täysin. On elintärkeää jatkaa muutosta ja tietoisuutta yhteisöissämme. Kyllä, ja tarinoiden jakaminen voi innostaa tulevia sukupolvia jatkamaan taistelua. Rakastan sitä ideaa. Suunnitellaan keskustelu tai tapahtuma heidän panoksensa korostamiseksi. Se kuulostaa täydelliseltä. Siitä tulee voimaannuttava kokemus kaikille mukana oleville. Oppitunti 19. Huoleton elämä. Nuorena oleminen on tunnetusti yksi huolettomimmista jaksoista ihmisen elämässä, kunhan pysyy velvollisuuksissasi. Se on totta.
On tärkeää nauttia vapaudesta samalla kun olemme tietoisia velvollisuuksistamme. Täsmälleen. Hauskan ja velvollisuuksien tasapainottaminen voi johtaa täyteläiseen elämään. Kyllä, ja nuo huolettomat hetket luovat usein parhaita muistoja. Olen samaa mieltä. Kyse on siitä, että tästä ajasta saa kaiken irti unohtamatta sitä, mikä on tärkeää. Täysin. Meidän tulee vaalia näitä kokemuksia ja oppia niistä kasvaessamme. Kyllä, ja se, että sinulla on hyviä ystäviä, joiden kanssa jakaa nuo hetket, tekee siitä vielä paremman. Ehdottomasti. Suunnittelemme lisää seikkailuja, kun voimme. Olen kaiken sen puolesta. Se on loistava tapa nauttia tästä elämämme vaiheesta. Oppitunti 20. Street Food Adventure. Hei, olen kuullut, että katuruoka täällä on hämmästyttävää. Oletko vielä kokeillut mitään? Kyllä, tein. Minulla oli herkullisia takoja katukauppiaalta, ja ne olivat ilmiömäisiä. Se kuulostaa uskomattomalta. Olen aina halunnut kokeilla aitoja katutakoja. Mikä teki niistä niin erikoisia? Ne olivat täynnä makua, ja täytteet olivat niin tuoreita. Se tuntui todelliselta maalta kaupungista. Rakastan sitä. Katuruokalla on usein niin ainutlaatuinen tunnelma tavallisiin ravintoloihin verrattuna. Täsmälleen. Rennossa ilmapiirissä on jotain, mikä tekee siitä vieläkin nautinnollisempaa. Olen täysin samaa mieltä. Tarkastellaanpa lisää katuruokavaihtoehtoja ollessamme täällä. Ehdottomasti. En malta odottaa, mitä muita kulinaarisia herkkuja voimme löytää. Siitä tulee hauska seikkailu, ja olen innostunut maistamaan kaikkea. Oppitunti 21. Opetuspalkinnot. Minulla ei ole paljon opiskelijoita, ei niin paljon kuin ennen, mutta mielestäni on silti erittäin palkitsevaa opettaa. Se on todella ihailtavaa. Opettaja on niin tärkeä ja vaikuttava ammatti, opiskelijamäärästä riippumatta. Täysin. Jokainen opiskelija tuo oman ainutlaatuisen näkökulmansa, ja se tekee kokemuksesta arvokkaan. Kyllä, ja jopa pieni luokka voi edistää läheisempää yhteyttä ja henkilökohtaisempaa oppimista. Täsmälleen. Sen avulla voin keskittyä heidän yksilöllisiin tarpeisiinsa ja auttaa heitä kasvamaan. Rakastan sitä. On hienoa nähdä oppilaiden edistyvän, vaikka heitä olisi kuinka monta. Kyllä, ja hetket, jolloin he vihdoin ymmärtävät konseptin, tekevät siitä kaiken kannattavan. Olen täysin samaa mieltä. Näissä hehkulampuhetkeissä opetuksessa on kyse. Juhlitaan vaikutusta, joka meillä voi olla opiskelijoihimme, luokkamme koosta riippumatta. Oppitunti 22. Kodin sisustus. Huone voi näyttää suuremmalta ja kirkkaammalta oikeilla väreillä ja sisustuksella, se on fiksua. Täysin. Vaaleat värit voivat luoda illuusion tilasta, jolloin huone tuntuu avoimelta ja ilmavalta. Kyllä, ja peilien lisääminen voi parantaa tätä vaikutusta heijastamalla valoa koko tilaan. Täsmälleen. Pidän siitä, kuinka hyvin sijoitetut peilit voivat muuttaa huoneen tunnelmaa. Oletko miettinyt, mitä värejä haluat käyttää omassa kodissasi? Kalistun pehmeisiin pastelisävyihin, ne luovat rauhoittavan ympäristön, eikö niin? Ehdottomasti. Pehmeät värit saavat tilan tuntumaan kodikkaalta ja kutsuvalta. Kyllä, ja mielestäni meidän pitäisi myös harkita huonekalujen järjestelyä tilan maksimoimiseksi.
Hieno idea. Mietitään joitakin asetteluvaihtoehtoja, jotta saisimme huoneistamme kaiken irti. Oppitunti 23. Halloween-käynti. Ovi, joka seisoo etukuistillani, on pieni haamu ja suloinen pieni noita. Kuulostaa ihanalta. Rakastan, kuinka luovat koristeet voivat lisätä Halloween-henkeä. Täsmälleen. Se saa koko naapuruston tuntemaan olonsa juhlavaksi ja kutsuvaksi tempputaihuijaajille. Kyllä, ja on niin hauskaa nähdä kaikki erilaiset puvut ja koristeet. Oletko miettinyt, millaiseksi pukeudut tänä vuonna? Harkitsen klassikkonoidaksi ryhtymistä, se on yksinkertainen, mutta aina osuma. Se kuulostaa hauskalta. Luulen hakevani jotain pelottavaa, kuten vampyyriä. Täydellinen. Meidän pitäisi koordinoida pukumme hauskaa valokuvausmahdollisuutta varten. Ehdottomasti. Muistakaa vangita juhlahetket tänä Halloweeniina. Oppitunti 24. Taloudelliset huolenaiheet. Näin voimme hallita sitä tehokkaasti. Olen myös huolissani taloudellisista seurauksista. Ymmärrän huolesi. On tärkeää olla tietoinen budjettimme jokaisesta päätöksestämme. Kyllä, varsinkin kun kustannukset kasvavat nopeasti, jos emme seuraa. Täsmälleen. Ennakkosuunnittelu voi auttaa meitä välttämään odottamattomia yllätyksiä myöhemmin. Olen samaa mieltä. Tehdään yksityiskohtainen budjetti varmistaaksemme, että olemme varautuneet kaikkiin kuluihin. Se kuulostaa fiksulta. Selkeä taloussuunnitelma voi vähentää stressiä ja pitää meidät keskittyneinä. Kyllä, ja se voi myös auttaa meitä priorisoimaan menomme siihen, mikä on todella tärkeää. Täysin. Mielestäni meidän pitäisi tarkastella taloudellisia tavoitteitamme yhdessä. Olen mukana siinä. Tehdään yhdessä vakaa suunnitelma. Oppitunti 25. Kylpyhuoneen perustarvikkeet. Kylpyhuoneessa säilytämme myös muita tavaroita, siellä on lääkekaappi, jossa on välttämättömät tavarat. Loadin. Täysin. On tärkeää saada nopeasti käsiksi esimerkiksi ensiaputarvikkeet ja hygieniatuotteet. Kyllä, ja on hyvä idea tarkistaa säännöllisesti, mitä meillä on ja mikä kaipaa varastointia. Olen samaa mieltä. Kaapin siistinä pitäminen voi estää sotkua kylpyhuoneessa. Ehdottomasti. Se voi myös auttaa meitä välttämään jo olemassa olevien tuotteiden kopioiden ostamisen. Kyllä, ja luokkien mukaan järjestäminen voi helpottaa tarvitsemamme löytämistä. Hieno idea. Suunnitellaan päivä siivoamiseen ja kylpyhuonetarvikkeiden järjestämiseen. Odotan sitä innolla. Puhdas tila tuntuu aina virkistävältä. Oppitunti 26. Muotivalinnat. Sain juuri raidallisen teepaidan, erinomainen. Nyt voit yhdistellä sitä erilaisiin asuihin. Se on hienoa. Raidalliset paidat ovat niin monipuolisia, ja ne voidaan pukea helposti ylös tai alas. Täysin. Ne voivat lisätä hauskaa silausta sekä rentoon että puolimuodolliseen ilmeeseen. Kyllä, ja rakastan sitä, kuinka ne voidaan yhdistää farkkujen tai hameiden kanssa tyylikkään ulkonäön saavuttamiseksi. Täsmälleen. Onko sinulla mielessäsi jotain tiettyä asua uudelle paidallesi?
Ajattelin yhdistää sen korkeavyötäröisten farkkujen ja nilkkurien kanssa saadakseni tyylikkään ilmeen. Se kuulostaa täydelliseltä. Se on klassinen yhdistelmä, joka ei koskaan mene pois muodista. Kyllä, enkä malta odottaa, että pääsen varustamaan sen jollain ilmeisellä korulla. Luulen, että se nostaisi koko asua. Suunnitellaan lisävarusteiden ostosmatka. Oppitunti 27. Työ- ja perhe-elämän tasapaino. Onko sinulla ehdotuksia työn ja vapaa-ajan välillä tasapainottamiseksi tehokkaasti? Mielestäni huoneenjakajien tai verhojen käyttäminen voi luoda erilliset tilat kullekin toiminnalle. Se on fiksu idea. Se auttaisi erottamaan työn rentoutumisesta ja helpottaisi keskittymistä. Kyllä, ja se voi myös parantaa tilan estetiikkaa, jolloin se tuntuu järjestäytyneemmältä. Täsmälleen. Oma työtila voi lisätä tuottavuutta ja pitää vapaa-ajan tilat viihtyisinä. Olen samaa mieltä. On tärkeää asettaa rajat terveen työn ja yksityiselämän tasapainon ylläpitämiseksi. Kyllä, ja se voi auttaa estämään loppuun palamista, jolloin voimme latautua seisokkien aikana. Ehdottomasti. Mietitään luovia tapoja parantaa asuintilojemme tasapainoa. Odotan sitä innolla. Siitä tulee palkitseva projekti. Oppitunti 28. Inspiraatio urheiluun. Borgin ura oli katalysaattori ruotsalaisille tennispelaajille. Ne, jotka seurasivat hänen jalanjälkensä, pitivät häntä sankarinaan. Se on todella inspiroivaa. On hämmästyttävää, kuinka yksi urheilija voi vaikuttaa kokonaiseen sukupolveen. Täysin. Hänen saavutuksensa motivoivat monia harjoittamaan tennistä vakavasti Ruotsissa. Kyllä, ja se korostaa roolimallien merkitystä urheilussa ja sen ulkopuolella. Täsmälleen. Kun näkee jonkun menestyvän korkeimmalla tasolla, se voi saada muut pyrkimään suuruuteen. Olen samaa mieltä. On kiehtovaa nähdä, kuinka hänen perintönsä inspiroi edelleen nuoria urheilijoita nykyään. Kyllä, ja se muistuttaa meitä omistautumisen voimasta ja kovasta työstä unelmiemme saavuttamiseksi. Tutkitaan lisää tarinoita urheilijoista, jotka ovat tehneet merkittävän vaikutuksen omilla aloillaan. Olen innoissani siitä. Heidän matkoiltaan on niin paljon opittavaa. Oppitunti 29. Vaellusreitit. Sen kauniit polut kuulostavat uskomattomilta. Miten pääsemme sinne? Uskon, että siellä on luonnonkaunis reitti, joka johtaa suoraan polun päähän, mikä tekee siitä entistä houkuttelevamman. Se kuulostaa hienolta. Rakastan ajoa, joka tarjoaa viehättävät näkymät matkan varrella. Kyllä, ja voimme pysähtyä eri paikoissa ottamaan kuvia maisemista. Täsmälleen. Se parantaa kokemustamme ja antaa meille mahdollisuuden arvostaa luonnon kauneutta. Lisäksi näillä poluilla vaeltaminen antaa meille mahdollisuuden irrottautua ja nauttia ulkoilmasta. Olen samaa mieltä. Se on täydellinen tapa latautua ja treenata samanaikaisesti. Suunnitellaan päivä tälle seikkailulle. En malta odottaa, että pääsen tutkimaan näitä polkuja. En minäkään. Siitä tulee unohtumaton kokemus. Oppitunti 30. Lotion sapli. Lotion. Varmasti. Tuonne heti huoneeseesi muiden tarvikkeiden kanssa. Se on täydellinen. Kosteusvoiteen saaminen käsillä on välttämätöntä,
varsinkin kuivalla säällä. Täysin. Se auttaa pitämään ihon kosteutettuna ja raikkaana. Kyllä, ja rakastan kuinka hyvä voide voi tehdä niin paljon mukavuutta. Täsmälleen. Ne pienet mukavuudet voivat parantaa päivittäisiä rutiinejamme suuresti. Olen samaa mieltä. Kun kaikki on järjestetty ja helposti saatavilla, se tekee elämästä paljon helpompaa. Kyllä, ja on aina mukavaa olla valmis mihin tahansa tilanteeseen, varsinkin matkoilla. Loading. Olen mukana. Kerään kaikki tarvikkeet, jotta olemme täysin valmiita. Oppitunti 31. Matkan heijastukset. Piditkö matkasta huolimatta kuljetuksessa kohtaamistamme haasteista? Täysin. Hikkaista huolimatta kokemus oli silti uskomattoman palkitseva ja ikimuistoinen. Olen täysin samaa mieltä. Nähtämämme nähtävyydet tekivät kaikista haitoista kannattavia. Kyllä, ja yhteiset hetket kuljetusta odotellessa olivat todella hauskoja. Täsmälleen. Se antoi meille aikaa jutella ja olla tekemisissä, mikä teki matkasta henkilökohtaisemman. Rakastan sitä. Joskus ne odottamattomat hetket luovat parhaat muistot. Kyllä. Lisäksi tapaamamme paikalliset ihmiset olivat niin ystävällisiä, mikä lisäsi matkaamme erityisen silauksen. Tiedän. Heidän vieraanvaraisuutensa sai meidät tuntemaan olonsa tervetulleiksi ja rikastutti kokemustamme. Muista suunnitella seuraavan matkamme parempia kulkuvälineitä silmällä pitäen. Oppitunti 32. Ostosvaihtoehdot. Entä naapurustamme lähellä oleva ostoskeskus? Heillä on paljon vaihtoehtoja ostoksille. Se kuulostaa hienolta. Rakastan ostoskeskuksia, jotka tarjoavat erilaisia kauppoja tutkittavaksi. Täsmälleen. Löydämme kaiken vaatteista elektroniikkaan, kaikki yhdestä paikasta. Kyllä, ja on aina hauskaa käydä vitriinissä ja löytää uusia tuotteita. Lisäksi löytyy yleensä hyviä tarjouksia, etenkin alennusmyynnissä. Täysin. Se on täydellinen tilaisuus saada löytöjä. Pitäisikö meidän suunnitella ostospäivä tälle viikonlopulle tarkistaaksemme sen? Haluaisin sen. Tehdään lista siitä, mitä etsimme keskittyäksemme. Hieno idea. On jännittävää nähdä, mitä voimme yhdessä löytää. Oppitunti 33. Street Food Adventure. Heillä on hyvä valikoima katuruokaa, kuulostaa hyvältä, eikö? Mitkä kohteet ovat sinun täytyy kokeilla listallasi? Olen ehdottomasti innostunut kokeilemaan takoja. Olen kuullut, että he ovat alueen parhaita. Se kuulostaa herkulliselta. Aitoja katutakoja on vaikea vastustaa. Täsmälleen. Olen myös utelias paikallisista jälkiruuista. Olen kuullut, että ne ovat todella ainutlaatuisia. Kyllä, makea herkku aterian päätteeksi kuulostaa täydelliseltä. Varataan siihen tilaa. Täysin. Uskon, että katuruokaskenen tutkiminen on matkamme kohokohta. Olen samaa mieltä. Se on loistava tapa kokea paikallista kulttuuria sen makujen kautta. Kyllä, ja erilaisten ruokien kokeileminen voi johtaa odottamattomiin kulinaarisiin nautintoihin.
Pidetään silmämme auki paikallisten suositusten suhteen, kun olemme paikalla. Oppitunti 34. Viestintätekniikka. Tekniikka on mullistanut viestinnän. Todellakin, se on tuonut maailmaa lähemmäksi toisiaan. Täysin. On hämmästyttävää, kuinka voimme olla yhteydessä ihmisiin eri maista välittömästi. Kyllä, ja työkalut, kuten videopuhelut, saavat meidät tuntemaan olevansa samassa huoneessa, vaikka olisimme kilometrien päässä toisistaan. Olen samaa mieltä. Se on muuttanut tapaamme ylläpitää suhteita ja harjoittaa liiketoimintaa. Täsmälleen. Ja tiedon saatavuus on muuttanut tapaamme, jolla opimme ja jaamme tietoa. Kyllä, se on tehokas työkalu koulutukseen ja tietoisuuteen maailmanlaajuisesti. Mielestäni meidän pitäisi tutkia enemmän siitä, kuinka teknologia vaikuttaa edelleen viestintään elämässämme. Ehdottomasti. Sen vaikutusten ymmärtäminen voi auttaa meitä käyttämään sitä tehokkaammin. Olen innoissani sukeltaessani tähän aiheeseen lisää. Oppitunti 35. Musiikilliset kyvyt. Hän myös soittaa pianoa kauniisti. Otin huilun musiikkitunnilla koulussa. Se on upeaa. On hämmästyttävää, kuinka musiikki voi yhdistää ihmisiä. Olen samaa mieltä. Soittimien soittaminen mahdollistaa tällaisen luovan ilmaisun ja yhteyden. Kyllä, ja on hienoa nähdä, kuinka monipuolisia musiikilliset kyvyt voivat olla. Täsmälleen. Olen aina nauttinut huilun soittamisesta, mutta toivon, että olisin pysynyt sen mukana. Ymmärrän. Ajan löytäminen voi olla haastavaa, mutta musiikki on niin antoisa harrastus. Kyllä, ja mielestäni meidän pitäisi harkita paikalliseen musiikkiryhmään tai luokkaan liittymistä yhdessä. Kuulostaa hauskalta idealta. Olisi hienoa oppia ja kehittää taitojamme yhdessä. En malta odottaa, että pääsen tutkimaan mahdollisuuksia. Oppitunti 36. Vaellussuunnitelmat. Vaellus on jännittävä, se on kohtalaisen vaikeusaste, joten kuulisin mielelläni ajatuksesi. Se kuulostaa täydelliseltä. Nautin hyvästä haasteesta, varsinkin kun maisemat ovat palkitsevia. Täsmälleen. Lisäksi se on loistava tapa pysyä aktiivisena ja nauttia luonnosta samaan aikaan. Kyllä, ja ulkona oleminen voi olla niin virkistävää mielelle ja keholle. Olen samaa mieltä. Mukana on riittävästi vettä ja välipaloja seikkailuamme varten. Täysin. Nesteytys ja energisyys on avainasemassa vaellusten aikana. Lisäksi meidän pitäisi käyttää mukavia kenkiä tehdäksemme vaelluksesta nautinnollisempaa. Ehdottomasti. Odotan innolla näkymiä ylhäältä, niiden täytyy olla henkeä salpaavia. Minäkään en malta odottaa. Siitä tulee ikimuistoinen kokemus. Oppitunti 37. Pysy motivoituneena. Saavuttaaksemme tavoitteemme meidän on pysyttävä jatkuvasti motivoituina asettamalla realistisia tavoitteita ja hallitsemalla aikaamme tehokkaasti. Se on fiksu lähestymistapa. Selkeät, saavutettavissa olevat tavoitteet voivat auttaa meitä keskittymään. Täsmälleen. On tärkeää jakaa suuremmat tavoitteemme hallittaviksi vaiheiksi. Kyllä, ja edistymisemme seuraaminen voi auttaa meitä pysymään vastuullisina ja rohkaisevina. Olen samaa mieltä. Pienten voittojen juhliminen matkan varrella tekee matkasta nautinnollisempaa. Täysin. Se on loistava tapa pitää mielialamme korkealla ja motivoituneena.
Tuetaan myös toisiamme tässä prosessissa, sillä on valtava ero. Ehdottomasti. Voimme jakaa haasteemme ja onnistumisemme, mikä pitää meidät molemmat inspiroituina. Olen innoissani siitä, mitä voimme saavuttaa yhdessä. Oppitunti 38. Kulinaarinen tutkimus. Makuja. Onko sinulla suosituksia paikallisen keittiön kokeiluun? Intialainen ruoka on hämmästyttävää. Olen täysin samaa mieltä. Intialaisen keittiön mausteiden ja makujen valikoima on todella uskomatonta. Kyllä, ja ruokia, kuten voikana ja samosa, ovat aina hitti. Täysin. Pidän siitä, että jokaisella Intian alueella on tarjottavanaan omat erikoisuutensa. Täsmälleen. Mielestäni meidän pitäisi tutkia paikallisia intialaisia ravintoloita löytääksemme uusia ruokia. Kuulostaa mahtavalta suunnitelmalta. Haluaisin kokeilla jotain, mitä minulla ei ole ennen ollut. Kyllä, ja voimme pyytää henkilökunnalta heidän suosituksiaan varmistaaksemme, että saamme parhaan kokemuksen. Olen innoissani. Ruoka on niin tärkeä osa kulttuuria, ja sen kokeileminen paikallisesti on paras tapa pitää yhteyttä. En malta odottaa, että pääsen sukeltamaan herkulliseen intialaiseen ruokaan kanssasi. Oppitunti 39. Paikallinen keittiö. Olen innoissani tutkiessani paikallista ruokaa matkamme aikana, se on niin tärkeä osa kulttuuria. Täysin. Ruoka voi kertoa meille niin paljon paikasta ja sen perinteistä. Kyllä, ja paikallisten ruokien kokeileminen on yksi parhaista tavoista uppoutua kokemukseen. Olen täysin samaa mieltä. Jokainen ateria voi olla uusi seikkailu täynnä makuja ja tarinoita. Täsmälleen. Mielestäni meidän pitäisi etsiä suosittuja paikallisia ruokapaikkoja saapuessamme. Kyllä, ja meidän pitäisi myös pyytää paikallisilta heidän suosikkiruokapaikkojaan. Hieno idea. He tietävät usein parhaat piilotetut helmet, jotka turistit saattavat jäädä huomaamatta. En malta odottaa, että pääsen maistamaan kaikkea. Siitä tulee niin herkullinen matka. Kyllä. Pidetään ruokahalumme valmiina kaikkiin kulinaarisiin nautintoihin. Oppitunti 40. Lataa ja keskity. Ajan latautuminen voi itse asiassa auttaa sinua säilyttämään keskittymisen pitkällä aikavälillä. Täysin. On tärkeää löytää tasapaino työn ja levon välillä. Kyllä, ilman kunnollisia taukoja on helppo palaa loppuun ja menettää motivaatio. Täsmälleen. Lyhyet tauot päivän aikana voivat lisätä tuottavuutta ja luovuutta. Olen samaa mieltä. Olen huomannut, että muutaman minuutin poistuminen työpöydältäni todella virkistää mieltäni. Kyllä, ja jopa nopea kävely ulkona voi tehdä ihmeitä energiatasollesi. Ehdottomasti. Kannustetaan toisiamme pitämään taukoja kiireisinä päivinä. Kuulostaa mahtavalta suunnitelmalta. Pienellä itsehoidolla pääsee pitkälle. Olen innoissani tämän strategian toteuttamisesta. Se auttaa meitä molempia. Oppitunti 41. Tehtävien hallinta. Entä jos minulla on liian monta tehtävää hoidettavana? Olen tuntenut oloni ylivoimaiseksi viime aikoina. Siinä tapauksessa sinun tulee jakaa ne pienempiin, hallittaviin tehtäviin, se voi todella auttaa. Kuulostaa hyvältä strategialta. Joskus pelkkä pitkän listan katsominen voi olla pelottavaa. Täsmälleen.
Kun jaat tehtävät pienempiin vaiheisiin, ne tuntuvat paljon saavutettavissa olevilta. Kyllä, ja se voi itse asiassa auttaa minua keskittymään yhteen asiaan kerrallaan. Täysin. Lisäksi pienten tehtävien tarkistaminen voi antaa sinulle onnistumisen tunteen. Rakastan sitä ideaa. Se saattaa motivoida minua jatkamaan, jos näen edistymiseni. Ehdottomasti. Tehdään yhdessä suunnitelma, joka auttaa sinua järjestämään nämä tehtävät tehokkaasti. Loading. Oppitunti 42. Rauhallisen ilmapiirin luominen. Rauhallinen tunnelma kotona kuulostaa hämmästyttävältä. Miten voimme aloittaa sen luomisen? Yksi loistava tapa on purkaa ja järjestää tila, se voi vähentää stressiä merkittävästi. Tuossa on järkeä. Puhdas ympäristö johtaa usein myös kirkkaampaan mieleen. Kyllä, ja joidenkin kasvien lisääminen voi tuoda rauhan tunteen ja yhteyden luontoon. Rakastan sitä ideaa. Kasvit voivat myös parantaa ilmanlaatua tehden tilasta terveellisemmän. Täsmälleen. Voisimme myös harkita pehmeän valaistuksen käyttöä kodikkaan tunnelman luomiseksi. Se on hieno ajatus. Lämpimät valot voivat todella muuttaa huoneen tunnelmaa. Kyllä, ja rauhoittavien värien, kuten sinisen ja vihreän, lisääminen voi lisätä rauhallisuutta. Olen innoissani tästä. Tehdään suunnitelma asuintilojemme muuttamisesta. Oppitunti 43. Pintojen järjestäminen. Kotini pinnat voivat sotkeutua melko nopeasti. Minun on löydettävä ratkaisu. Ymmärrän täysin. Pintojen pitäminen puhtaina voi vaikuttaa suuresti siihen, kuinka järjestetyltä tila tuntuu. Täsmälleen. Näin myös sellaisen, jossa on pitkä johto, joka auttaa pitämään asiat siistinä. Se kuulostaa hyödylliseltä. Pitkä johdonjärjestäjä voi estää johtosotkujen kasaantumisen. Kyllä, ja se voi myös lisätä siistiä silausta työtilaani. Ehdottomasti. Saatavilla on myös tyylikkäitä tarjottimia ja koreja, jotka auttavat pitämään tavarat kasassa. Rakastan sitä ideaa. Se ei vain järjestä, vaan myös parantaa sisustusta. Kyllä. Mietitään joitakin erityisiä tapoja järjestää kodin eri alueita. Odotan sitä innolla. Siisti tila auttaa minua rentoutumaan ja keskittymään. Oppitunti 44. Kehon osien ymmärtäminen. Sormeni ovat osa käsiäni. Minulla on 10 sormea ja 10 kynttä. Se on totta. On kiehtovaa, kuinka kätemme ovat niin monipuoliset ja välttämättömät päivittäisissä tehtävissä. Täsmälleen. Ne auttavat meitä ilmaisemaan itseämme joko taiteen tai viestinnän kautta. Kyllä, ja sormiemme kätevyyden ansiosta voimme suorittaa monimutkaisia tehtäviä, kuten soittimen soittamista. Täysin. Luulen, että pidämme usein itsestäänselvyytenä, kuinka paljon luotamme käsiimme. Olen samaa mieltä. On tärkeää arvostaa niiden vahvuutta ja toimivuutta joka päivä. Kyllä, ja käsistämme huolehtiminen on erittäin tärkeää, koska ne tekevät niin paljon hyväksemme. Ehdottomasti. Säännöllinen hoito, kuten niiden kosteuttaminen ja suojaaminen, on välttämätöntä. Muistutetaan toisiamme pitämään kätemme terveinä arjen rutiineissamme.
Oppitunti 45. Ruoanlaitto yhdessä. Vihannekset ja lihat ovat yleisiä valintoja runsaalla aterialla, kuulostaa herkulliselta. Kuinka kauan paistamme sitä? Tyypillisesti vihannesten paahtaminen kestää noin 25–30 minuuttia korkeassa lämpötilassa, kun taas lihat voivat vaihdella. Siitä on apua. Rakastan sitä, kuinka paahtaminen tuo esiin vihannesten luonnolliset maut. Kyllä, ja se on niin helppoa valmistaa. Heitä vain oliiviöljyyn ja suosikkimausteisiisi. Täsmälleen. Mielestäni meidän pitäisi valita värikkäiden vihannesten sekoitus eloisaa ruokaa varten. Ehdottomasti. Se ei vain maistu hyvältä, vaan myös näyttää kauniilta lautasella. Olen innoissani kokkailusta. Päätetään, mitä reseptejä haluamme kokeilla. Hieno idea. Siitä tulee hauska kulinaarinen seikkailu keittiössä. En malta odottaa, että pääsen nauttimaan herkullisista tuloksista kanssasi. Oppitunti 46. Aamupalvelut. Aamulla on usein Jumalan palveluksia kello 11, mutta myös iltapalveluja voi olla tarjolla. Se on mielenkiintoista. On mukavaa, että on vaihtoehtoja niille, jotka eivät pääse aamulla. Täsmälleen. Suurin osa palveluista kestää tunnin, mikä on täydellinen nopeaan mutta merkitykselliseen kokemukseen. Kyllä, ja se on loistava tapa aloittaa päivä pohdinnalla ja yhteisöllisyydellä. Olen samaa mieltä. Uskon, että aamujumalan palvelukseen osallistuminen voi antaa positiivisen sävyn loppupäivälle. Täysin. Suunnitellaan, että mennään joskus yhdessä ja katsotaan miltä se tuntuu. Kuulostaa ihanalta idealta. Odotan innolla, että pääsen kokemaan sen kanssasi. Minä myös. Se on mukava tapa olla yhteydessä ja jakaa kokemuksia. Tehdään siitä pian. Oppitunti 47. Sijoituspäätökset. Minun on sitten mietittävä sitä, onko se rahan arvoinen. Jotkut ihmiset sanovat, että se on jokaisen pennin arvoinen, varsinkin kun otetaan huomioon sen tuomat hyödyt. Se on totta. Jos se parantaa elämänlaatuamme tai tuottavuuttamme, se saattaa olla sen arvoista. Täsmälleen. On tärkeää punnita edut ja haitat ennen päätöksen tekemistä. Kyllä, ja joskus laatuun sijoittaminen voi säästää rahaa pitkällä aikavälillä. Olen samaa mieltä. Kerätään lisää tietoa tehdäksemme tietoisen valinnan. Hieno idea. Vaihtoehtojen tutkiminen voi todella auttaa selventämään päätöstämme. Kyllä, ja siitä yhdessä keskusteleminen voi myös tarjota uusia näkökulmia. Olen iloinen, että käymme tämän keskustelun. On tärkeää ottaa huomioon kaikki kulmat. Oppitunti 48. Kulinaariset mukautukset. Ehdottomasti voimme muokata sitä mielesi mukaan. Olen iloinen, että voimme räätälöidä aterioitamme. Hienoa. Rakastan sitä joustavuutta ruoanlaitossa, se tekee kokemuksesta nautittavamman. Kyllä, ja mielestäni sen avulla jokainen voi nauttia aterian mieltymystensä mukaan. Täsmälleen. Haluaisin esimerkiksi enemmän mausteisuutta annoksessani. Ei hätää. Voimme ehdottomasti lisätä ylimääräistä maustetta tai kuumaa kastiketta piristääksesi sitä. Täydellinen. Ja haluaisin lisätä tuoreita yrttejä lisämakukerroksen lisäämiseksi. Se kuulostaa herkulliselta. Varmista,
että kaikki ainekset ovat valmiina ennen kuin aloitamme ruoanlaiton. Täysin. Olen innoissani voidessani luoda aterian, josta me molemmat rakastamme. Minä myös. Yhdessä ruoanlaitto tulee olemaan hauskaa. Oppitunti 49. Musiikkiperintö. Hänen luovan eronsa ei heikentynyt, sen sijaan Beethoven loi monia kuuluisimmista teoksistaan myöhemmin elämässään. Se on kiehtovaa. Se osoittaa, kuinka lahjakkuus voi loistaa vaikeissakin olosuhteissa. Täsmälleen. Hänen kykynsä säveltää niin kaunista musiikkia kuulon heikkenemisestä huolimatta on uskomattoman inspiroiva. Kyllä, ja se korostaa päättäväisyyden voimaa ja intohimoa omaan ammattiin. Olen samaa mieltä. Beethovenin perintö innostaa edelleen muusikoita ympäri maailmaa tänään. Ehdottomasti. On hämmästyttävää, kuinka hänen musiikkinsa resonoi ihmisten kanssa vuosisatoja myöhemminkin. Kyllä, ja hänen elämästään keskusteleminen rohkaisee meitä arvostamaan taiteita entistä enemmän. Katsotaanpa lisää muista taiteilijoista, jotka ovat voineet haasteita saavuttaakseen mahtavuutta. Olen innoissani siitä. Heidän tarinoistaan on niin paljon opittavaa. Oppitunti 50. Aamupalvelut. Mielestäni meidän pitäisi rukoilla maamme ja kansamme puolesta, se on tärkeää vaikeina aikoina. Se on kaunis tunne. Rakastan, kuinka tällaiset hetket voivat tuoda yhteisöjä yhteen. Kyllä, muistan Ronald Reaganin puheen Normandiassa, se korosti yhtenäisyyttä ja toivoa. Täysin. Hänen sanansa resonoivat syvästi ja muistuttivat meitä solidaarisuuden arvosta. Täsmälleen. Taistelun aikoina yhteen tuleminen voi tarjota voimaa ja lohtua. Olen samaa mieltä. On tärkeää tukea toisiamme ja kohottaa toisten mielialaa. Kyllä, ja näiden hetkien pohtiminen auttaa meitä muistamaan yhteisen ihmisyytemme. Pidetään tämä yhtenäisyyden henki elossa myös jokapäiväisessä elämässämme. Olen mukana siinä. Yhdessä voimme vaikuttaa myönteisesti. Oppitunti 51. Opetuspalkinnot. Minulla ei ole paljon opiskelijoita, ei niin paljon kuin ennen, mutta mielestäni on silti erittäin palkitsevaa opettaa. Se on todella ihailtavaa. Uskon, että opiskelijoiden määrä ei vähennä vaikutusta heidän elämäänsä. Täsmälleen. Jokainen oppilas tuo oman ainutlaatuisen näkökulmansa, ja jopa pieni luokka voi edistää syviä yhteyksiä. Kyllä, ja nämä yhteydet voivat johtaa merkittäviin läpimurtoihin heidän oppimiskokemuksissaan. Täysin. Arvostan niitä hetkiä, jolloin opiskelija vihdoin tajuaa vaikean käsitteen. Voin kuvitella. Sen täytyy tuntua uskomattoman palkitsevalta nähdä heidän kasvunsa ja kehityksensä. Varmasti. Pienet voitot pitävät minut motivoituneena vaikeinakin päivinä. Rakastan sitä näkemystä. Näiden pienten voittojen juhliminen on niin tärkeää koulutuksessa. Kyllä, rohkaistakaamme toisiamme opetusmatkoillamme, se on täyttävä polku. Oppitunti 52. Ostosvaihtoehdot. Entä naapurustamme lähellä oleva ostoskeskus? Heillä on paljon vaihtoehtoja ostoksille. Se kuulostaa hienolta. Rakastan ostoskeskuksia, jotka tarjoavat erilaisia kauppoja tutkittavaksi. Täsmälleen.
Löydämme kaiken vaatteista elektroniikkaan, kaikki yhdestä paikasta. Kyllä, ja on aina hauskaa käydä vitriinissä ja löytää uusia tuotteita. Lisäksi löytyy yleensä hyviä tarjouksia, etenkin alennusmyynnissä. Täysin. Se on täydellinen tilaisuus saada löytöjä. Pitäisikö meidän suunnitella ostospäivä tälle viikonlopulle tarkistaaksemme sen? Haluaisin sen. Tehdään lista siitä, mitä etsimme keskittyäksemme. Hieno idea. On jännittävää nähdä, mitä voimme yhdessä löytää. Oppitunti 53. Organisaatiovinkkejä. Ymmärrän, kuinka tilan järjestäminen voi alun perin estää sotkua kertymästä. Täysin. Kun järjestelmä on käytössä, järjestyksen ylläpitäminen on paljon helpompaa. Kyllä, ja säännöllinen purkaminen voi auttaa estämään asioita tulemasta ylivoimaiseksi. Täsmälleen. On hämmästyttävää, kuinka paljon rennompi tunnet olosi siisteissä ympäristöissä. Olen samaa mieltä. Olen huomannut, että kun käytät joka viikko vähän aikaa järjestelyihin, on suuri ero. Kyllä, ja se antaa sinulle onnistumisen tunteen, kun kaikki on paikoillaan. Luulen, että meidän pitäisi varata aikaa tiloidemme yhteiskäyttöön. Kuulostaa hauskalta projektilta. Motivoikaamme toisiamme matkan varrella. En malta odottaa, kuinka paljon voimme saavuttaa yhdessä. Oppitunti 54. Halloween hauskaa. Ovi, joka seisoo etukuistillani, on pieni haamu ja suloinen pieni noita. Kuulostaa ihanalta. Rakastan, kuinka luovat koristeet voivat lisätä Halloween henkeä. Täsmälleen. Se saa koko naapuruston tuntemaan olonsa juhlavaksi ja kutsuvaksi tempputaihuijaajille. Kyllä, ja on niin hauskaa nähdä kaikki erilaiset puvut ja koristeet. Oletko miettinyt, millaiseksi pukeudut tänä vuonna? Harkitsen klassikkonoidaksi ryhtymistä, se on yksinkertainen, mutta aina osuma. Se kuulostaa hauskalta. Luulen hakevani jotain pelottavaa, kuten vampyyriä. Täydellinen. Meidän pitäisi koordinoida pukumme hauskaa valokuvausmahdollisuutta varten. Ehdottomasti. Muistakaa vangita juhlahetket tänä Halloweeniina. Oppitunti 55. Taloussuunnittelu. Näin voimme hallita sitä tehokkaasti. Olen myös huolissani taloudellisista seurauksista. Ymmärrän huolesi. On tärkeää olla tietoinen budjettimme jokaisesta päätöksestämme. Kyllä, varsinkin kun kustannukset kasvavat nopeasti, jos emme seuraa. Täsmälleen. Ennakkosuunnittelu voi auttaa meitä välttämään odottamattomia yllätyksiä myöhemmin. Olen samaa mieltä. Tehdään yksityiskohtainen budjetti varmistaaksemme, että olemme varautuneet kaikkiin kuluihin. Se kuulostaa fiksulta. Selkeä taloussuunnitelma voi vähentää stressiä ja pitää meidät keskittyneinä. Kyllä, ja se voi myös auttaa meitä priorisoimaan menomme siihen, mikä on todella tärkeää. Täysin. Mielestäni meidän pitäisi tarkastella taloudellisia tavoitteitamme yhdessä. Olen mukana siinä. Tehdään yhdessä vakaa suunnitelma. Oppitunti 56. Kylpyhuoneen perustarvikkeet. Kylpyhuoneessa säilytämme myös muita tavaroita, siellä on lääkekaappi, jossa on välttämättömät tavarat.
Loading. Täysin. On tärkeää saada nopeasti käsiksi esimerkiksi ensiaputarvikkeet ja hygieniatuotteet. Kyllä, ja on hyvä idea tarkistaa säännöllisesti, mitä meillä on ja mikä kaipaa varastointia. Olen samaa mieltä. Kaapin siistinä pitäminen voi estää sotkua kylpyhuoneessa. Ehdottomasti. Se voi myös auttaa meitä välttämään jo olemassa olevien tuotteiden kopioiden ostamisen. Kyllä, ja luokkien mukaan järjestäminen voi helpottaa tarvitsemamme löytämistä. Hieno idea. Suunnitellaan päivä siivoamiseen ja kylpyhuonetarvikkeiden järjestämiseen. Odotan sitä innolla. Puhdas tila tuntuu aina virkistävältä. Oppitunti 57. Muotivalinnat. Sain juuri raidallisen teepaidan, erinomainen. Nyt voit yhdistellä sitä erilaisiin asuihin. Se on hienoa. Raidalliset paidat ovat niin monipuolisia, ja ne voidaan pukea helposti ylös tai alas. Täysin. Ne voivat lisätä hauskaa silausta sekä rentoon että puolimuodolliseen ilmeeseen. Kyllä, ja rakastan sitä, kuinka ne voidaan yhdistää farkkujen tai hameiden kanssa tyylikkään ulkonäön saavuttamiseksi. Täsmälleen. Onko sinulla mielessäsi jotain tiettyä asua uudelle paidallesi? Ajattelin yhdistää sen korkeavyötäröisten farkkujen ja nilkkurien kanssa saadakseni tyylikkään ilmeen. Se kuulostaa täydelliseltä. Se on klassinen yhdistelmä, joka ei koskaan mene pois muodista. Kyllä, enkä malta odottaa, että pääsen varustamaan sen jollain ilmeisellä korulla. Luulen, että se nostaisi koko asua. Suunnitellaan lisävarusteiden ostosmatka. Oppitunti 58. Työ- ja perhe-elämän tasapaino. Onko sinulla ehdotuksia työn ja vapaa-ajan välillä tasapainottamiseksi tehokkaasti? Mielestäni huoneenjakajien tai verhojen käyttäminen voi luoda erilliset tilat kullekin toiminnalle. Se on fiksu idea. Se auttaisi erottamaan työn rentoutumisesta ja helpottaisi keskittymistä. Kyllä, ja se voi myös parantaa tilan estetiikkaa, jolloin se tuntuu järjestäytyneemmältä. Täsmälleen. Oma työtila voi lisätä tuottavuutta ja pitää vapaa-ajan tilat viihtyisinä. Olen samaa mieltä. On tärkeää asettaa rajat terveen työn ja yksityiselämän tasapainon ylläpitämiseksi. Kyllä, ja se voi auttaa estämään loppuun palamista, jolloin voimme latautua seisokkien aikana. Ehdottomasti. Tutkitaan lisää tapoja luoda harmoninen asuintila. Odotan sitä innolla. Siitä tulee palkitseva projekti. Oppitunti 59. Inspiraatio urheiluun. Borgin ura oli katalysaattori ruotsalaisille tennispelaajille. Ne, jotka seurasivat hänen jalanjälkensä, pitivät häntä sankarinaan. Se on todella inspiroivaa. On hämmästyttävää, kuinka yksi urheilija voi vaikuttaa kokonaiseen sukupolveen. Täysin. Hänen saavutuksensa motivoivat monia harjoittamaan tennistä vakavasti Ruotsissa. Kyllä, ja se korostaa roolimallien merkitystä urheilussa ja sen ulkopuolella. Täsmälleen. Kun näkee jonkun menestyvän korkeimmalla tasolla, se voi saada muut pyrkimään suuruuteen. Olen samaa mieltä. On kiehtovaa nähdä, kuinka hänen perintönsä inspiroi edelleen nuoria urheilijoita nykyään. Kyllä,
Ja se muistuttaa meitä omistautumisen voimasta ja kovasta työstä unelmiemme saavuttamiseksi. Tutkitaan lisää tarinoita urheilijoista, jotka ovat tehneet merkittävän vaikutuksen omilla aloillaan. Olen innoissani siitä. Heidän matkoiltaan on niin paljon opittavaa. Oppitunti 60. Maisemat näkymät. Sen kauniit polut kuulostavat uskomattomilta. Miten pääsemme sinne? Uskon, että siellä on luonnonkaunis reitti, joka johtaa suoraan polun päähän, mikä tekee siitä entistä houkuttelevamman. Se kuulostaa hienolta. Rakastan ajoa, joka tarjoaa viehättävät näkymät matkan varrella. Kyllä, ja voimme pysähtyä eri paikoissa ottamaan kuvia maisemista. Täsmälleen. Se parantaa kokemustamme ja antaa meille mahdollisuuden arvostaa luonnon kauneutta. Olen samaa mieltä. Näillä poluilla vaeltaminen antaa meille mahdollisuuden irtautua ja nauttia ulkoilmasta. Odotan innolla tätä seikkailua. Varmistetaan, että pakataan kaikki tarvitsemamme. Kyllä. Siitä tulee varmasti ikimuistoinen kokemus. En malta odottaa, että pääsen tutkimaan näitä kauniita polkuja.